Moikka pitkästä aikaa. Nyt on just kohta menossa verikokeisiin. Mulla on huomenna Meilahdessa käynti. Prio-paika. Maanantaina on sitten leikkaus, joka aika nopealla aikataululla nyt mennään, mutta vähän, en mä tiedä, leikkaus itsestään ei jännitä, mutta sitten se toipumisaika, mikä mulla aina nyt menee vähän silleen monen mutkan kautta, ettei aina mene ihan kaikki putkeen, niin se vähän jännittää, koska mä oon kuitenkin nyt pystynyt tekemään hirveästi kaikkea, niin sitten inhottaa ajatuskin siitä, ettei sitten pystyisi vähän aikaa sitten hirveästi tekemään mitään, niin toivottavasti nyt toipuminen sitten sujuisi silleen mahdollisimman mutkattomasti, ettei olisi mitään komplikaatioita. Nyt on labrassa käyty, otettu sydänfilmit ja leposyke oli 52. Ei oo mikään mun alin leposyke, mutta sieltä alimmasta päästä. Sitten huomenna meikkuu ja sitten pitää ottaa vielä sen veriryhmäkoe, kun mä oon asunut leikkaus, niin huomenna sitten siellä labrassa se. Eli huomenna tapaan anestesialääkärin, kirurgin ja sitten fysioterapeutin. Eli ei mennyt kaikki ihan putkeen. Mun olisi siis eilen piti olla leikkaus ja olinkin siellä jo valmiina ja laitettuna. Ja sitten siinä odottelin ja kahden aikaa sain sitten tietää, että mun leikkaus on peruttu, koska edellisellä sitten leikattavalla ei ollut mennyt kaikki ihan putkeen siellä salissa, niin hänen leikkaus sitten 3 tunnin sijaan kesti yli 6 tuntia. Vähän siis tietää, no vähän on ehkä, ei ole oikea sana kuvaamaan sitä harmituksen määrää, mutta eihän ole voi mitään kirurgit eikä lääkärit hoitaa ketkään, koska salissa voi aina tulla yllätyksiä ja niin kuin tässäkin tapauksessa kävi, mutta kyllähän se niin kuin harmitti todella paljon ja varsinkin tämmöiset leikkaukseen valmistautumiset niin on henkisesti aika raskaita. Että ne ei ole mitään sellaista vaan, että kävelet ovesta sisään ja asetut tiskiin ja leikatkaa minut, vaan kyllä se niin kuin oikeasti on tosi silleen henkisesti myös rankkaa valmistautua ja tähänkin mulla olisi 2 viikkoa aikaa valmistautua. Ja viikkoa mä näin melkein joka yö painajaisia. Mua ahdisti ihan hirveästi. Lähinnä ei niinkään se leikkaus, vaan siitä toipuminen, koska noin mun aiemmat leikkaukset, niin ne toipumiset ei ole mennyt sit mitenkään hirveän hyvin. Ja totta kai se harmitti. Tuli jonkun verran myös vähän itkettyä. Sitten kävin jonohoitajalla, itse asiassa odottelen hänen puheluaan. Vähän huonolta näyttää ja nyt alkaa niinku just vitutus vähän nousemaan lisää jälleen kerran, koska tänään hänen piti soittaa. Ja hän sanoi, että meet vaan kotiin, että hän soittaa sitten huomenna, niin kello on, mitähän se on, 2 nytte. Ja vieläkään tätä soittoa ei ole kuulunut, niin tää niinku odottelu on oikeesti todella stressaavaa, kun vähän niinku jo tulee koko ajan valmiudessa, että koska sieltä soitetaan ja että koska se leikkaus sitten mahdollisesti on kuinka pian ja mulla on tässä synttäritkin tulossa. Mä ajattelin alun perin suunnittelen, että viettäisi niitä kunnolla, koska mä en ole hirveän monia synttäreitä saanut tämän mun sairauden takia juhlia, koska olen ollut niin huonossa kunnossa tai ihan sairaalassa osastollakin, niin olisi ollut kiva juhlia niitä. Mutta nyt jo tulee valmiudessa, että se leikkaus voi just osua sille ajankohdalle, kun mulla pitäisi olla synttärit. Et sinänsä silleen ihan sama, kunhan mä pääsen nyt mahdollisimman pian tuohon leikkaukseen, koska se on mun niinku prioriteetti numero 1, että mä saan tän hoidettu tän fisteliasian pois alta, koska siis se peräsuolenstumppi, mikä sinne on jätetty, en tiedä mistä syystä, mutta jätetty on, niin se on tulehtunut. Ja mistä mä tiedän, että se on tulehtunut siitä, että sieltä tulee veristä suolilimaa sen kaiken muun liman lisäksi. Ja se, että se on myös kipeä. Siis jos sitä kipua voisi jotenkin kuvailla, niin sillä, että siellä takapuolessa on piikkilankaa. Siis siltä tuntuu.
eilisestä asti ollut tässä huoneessa yksin. Tämä on sama huone, missä mä olin silloin 2016, kun leikattiin, tehtiin tuo avanne. Sama sänkypaikka ja tuttu paikka muutenkin. Niin maanantaina oli tosiaan leikkaus ja nyt toivottu siitä. Takapuoli on aika kipeä, voi eiliseen asti kipupumppu. Otettiin ennen pois, sitten leikkauksen jälkeen ei tullut pissaa, niin sitten mä oon katetroitu ja laitettu kestokatetri ja se otettiin eilen pois, mutta kun ei pystynyt pissaamaan, laitettiin sitten uudestaan sekin. Että nyt kotiin pääsy riippuu siitä, että ruoka pysyy sisässä ja sitten, että toi pissa tulisi normaalisti. Mitä me tehtiin tuossa leikkauksessa, niin korjattiin fisteli ja sitten otettiin tuolta peräpäästä sitä stumpista limakalvoa niin paljon kuin sitä oli sinne jäänyt. Ja laitettiin peräpää umpeen, että kirurgi sanoi, että se voi olla, että se uusi joskus. Ei ole 100% varmaa, että se oli nyt niin kuin tässä tää, mutta toivotaan, että ainakaan ei ihan heti kohta uusisi. Saisi olla kivuton ja muutenkin elää silleen normaalia elämää taas. No niin, tässä on muutama päivä kotona oltu. Eilen kaveri heitti mut tonne apteekkiin ja lähti kauppaan seuraksi. Siis mehän aluksi olin menossa ihan itsekseni, mutta koska no, ei ole hirveän turvallista, kun jos meinaa pyörtyy välillä, niin lähtee kovissa kivuissa tonne taapertamaan mihinkään kylille, niin pääsin sinne, oli kyllä aika tuskasaa, mutta oli mukava apteekin täti, joka sitten antoi mun ottaa niitä lääkkeitä siinä, kun se selvitti sitä mun yhtä reseptiä siinä, niin ennen kuin maksoin edes niistä lääkkeistä, niin otin siinä vähän kipulääkettä. Että pärjäs sitten sen aikaa ja sen kauppareissun ja näin, mutta ihanaa olla kotona ja nukkuu omassa sängyssä. Se on ehkä niin parasta. Tosiaan pärjään tässä samalla kulmia, että jos näyttää vähän tällaiselta pizza Enriqueltä, niin johtuu siinä. Mut joo, kipuja oli eilen todella paljon. Tänään nyt on liikkeellä ollut jonkun aikaa, niin kivut on aika kovat silleen, että pitää välillä vähän lepäillä ja kipulääkkeet laskee välillä noita verenpaineita, niin tulee vähän huippaava heikko olo, niin sitten tässä nyt pitkäkseni on jonkun aikaa, että sitten pääsee suihkuun. Tein perjantaina, vietiin naisten klinikan röntgeniin ja sieltä sitten tuolta pakaroista löytyi sitten niin kuin useita semmoisia pieniä nestekertymiä. Ilmeisesti on niin vittumaisessa paikassa, että se aiheuttaa sitten niin kovan kivun, että niille ei voi tehdä mitään, koska ne on niin pieniä ja koska ne ei ole nostanut tulehdusarvoa eikä mulla ole kuumetta, niin ei myöskään silloin antibioottia aloiteta niihin, että ne... Täällä ollaan sairaalassa noin torstaina. Nyt on maanantai. Ja tänään pääsi kotiin. Silleen hyvä fiilis, että pääsee omaan kotiin, mutta tietysti vähän mietityttää nämä kivut. On tää sairaalassa pysynyt kuitenkin hallinnassa, niin... Toivotaan, että siellä kotonakin ja nyt sitten jatkuu antibiootit vielä kotona, niin toivotaan, että päästään noista paiseista eroon ja tästä tulehduksesta, mikä tuolla nyt sitten ilmeisestikin on. Mutta joo, voisin näyttää tämän huoneen, millainen huone mulla on. Mä oon siis yhden hengen huoneessa ollut nyt tällä kertaa. Tää on tämmönen kiva pieni. Täällä on vessa ja suihku. Tämmönen yksiö mulla on täällä ollut. Ihan kiva, että on saanut levätä sitten ihan rauhassa. Ja nukkua ja tolleen, kun on ollut kuitenkin aika huonovointinen. No, hirveästi pystyn liikkumaan just niin. Niin tää on just hyvä. Sitten kävin hakemaan just vähän salaattia, niin saa vähän ravinteikkaampaa ruokaa, mitä täällä sairaalassa
Mut parastahan täällä Meilahdessa on aina nämä maisemat. Ne on oikeesti niin upeat. Ai että, ehkä välityttäisiin hirveän hyvin, mutta maisemat on kohdillaan.